Kitkajoki itsessään on monimuotoinen koski ja erityyppisiä koskeja sisältävä joki. Hienoja koskeja, niin kuin täällä tämä takana näkyvä Saarikosken alue ja sitten alempana Harjakoski on aivan kansallispuiston maisemia. Ja Kitkajoessahan on Ylä-Kitkajoessa harvinainen taimenkanta. Se laskee Kitkajärvestä kudulle tähän takana näkyviin koskiin. Se on määritelty RKT:n toimista äärimmäisen uhanalaiseksi luonnonkanta, mutta sitä tuetaan myös taimenpoikasen, pienpoikasilla. Ja sitten Jyrävän alapuolella on taas toisen tyyppinen, vesiputouksen alapuolella tuolla Alajoella, niin Juuman alapuolella niin on erityyppinen taimenkanta, joka nousee Venäjän Pää- ja Paanajärvistä kudulle pelkästään tänne Suomen puolen jokiin. Ja tämä Jyrävän alapuolinen, niin sanottu Jyrävän alapuolinen taimenkanta on käytännössä meritaimen, joka on jäänyt jääkauden jälkeen loukkuun tähän vesistöön.